Moikka! Lauantai! Hei, torstaina mun vanhin lapsukaiseni valmistui näytön arvosanalla 5, eli paras, niin hoiva-avustajaksi. Olen iloinen. Ja nyt tänään kuulin, että mun kuopus, joka asuu Tampereella, niin muuttaa siellä semmoiselle alueelle, missä mäkin olen kasvanut, ja siitäkin iloinen. Kävin kaupassa, hain fiksuruokapaketin. Oli vähän niin kuin semmoinen, että emmo nyt olisi ollut pakko kauppaan päästä, mutta koska se paketti poltteli mua, niin mä ajattelin, että mä käyn samalla kaupassa. Mä en tiedä, siis mä vaan kävelin Prismassa pulla Fatserin tänään leivottu tiskille. Ja sitten mä ostin sieltä Big Texas ja mokkapalamuutti. Big Texas on vähän niin kuin Dallas-pulla, mutta tää on pikkusen tummempi. En tiedä, että tässä varmaan sitten kanelia. Valkosipulia ostin. Mulla oli mennyt huonoksi tossa olevat valkosipulit. En tiedä, onko ne ollut liian lähellä noita lämpöaukkoja, onko jotakin, mutta ne oli huonoja sipulia. Ja tää ei oo kotimaista, kun ne kotimaiset, ainoa kotimainen valkosipuli, mikä oli yksikyntiset. Ja ne oli niin isoja, että sit meni aina hukkaa. Jauhen lihaa ostin paketin. Nautaviljapossu, 250 grammaa. Margariinia ihan tuohon leivontaan ja ruoanlaittoon. Sitten mä ostin yhden kotimaista uunilenkin tuohon jääkaappiin. Ja spagettia. Tää on ihan ok tää ekstra, kun sen syö kutakuinkin heti, kun sen on tehnyt. Et jos se on sitten niinku vaikka seuraavaan päivään, niin se on, tai kun se jähkyy, niin se on aikamoista klönttiä. Mutta muuten ok. Pihalientä ostin. Entinen alkaa olen tyhjä, siellä ei taida olla enää kuin puolikas. Niin ostin uuden. Ja meinasin ostaa mokkapala-ainekset. Mutta jos mä leivon nyt sen mokkapalat, niin ja pakastankin, niin sit käy niin, että joku hirulainen minulta Tarja käy syömässä ne sieltä pakkasesta. Ja siis tää oli siis täysin vahinko, niinku tollain täysin ajattelematta asiaa. Ymmärsin kyllä, että pullaa otan, eikä sit näin, mutta että meen ja otan pullaa. Ja mä oon fiksuruuasta hakenut paketin, tai haen paketin hetken päästä sieltä tiskiltä. Mä käyn heittämään tän pakkaseen. Olisinhan minä voinut jättää sen, noi pullat sinne, mutta enpä jättänyt. Ananaskaloja ostin tuolta Kuilosta. Meillä on Prismassa kauhean huonosti näitä. Siellä on siis ne irtopähkinät ja nää. Se on tosi suppea valikoima. Täytyisi melkein oikein niin kuin paneutua ja pistää niille viestiä siitä, että voisivat siellä laajentaa sitä. Mä käyn hakemaan ananaksille jonkun rasian metallipurkin tuolta ja palataan hetken päästä. Tuolla mä seisoin olkkarissa ja mietin, että minkä mä otan. Mulla oli tuo ikkunalaudalla yksinäinen mynnäli. Sovi tähän väritykseen eikä tuonne hyllyynkään, kun ei mahdu, mutta mymmeli jää tuohon pöydälle sitten, niin mysliin ananasta ja karkkina menee tänne. Hei, mitäs jos me haettais toi fiksuruoka tähän, oottakaas. Meillä on syysloma tuossa lopussa ja päätin, että ei syysloma, vaan talviloma, hiihtoloma, vanha hiihtoloma, nykyinen talviloma.
Niin päätin, että niin mä en muista nostaa sitä laatikkoa. Mun piti ostaa isompi laatikko Ellille. Mä en muistanut. Sitä Ellin juttua varten, takalahjoja varten. Mitä mä selitin teille äsken? Mä en yhtään muista. Jotain mä selitin. En tiedä. Nyt on kuitenkin fiksu ruoka haettu. Mulla katkesi ajatus ihan täysin. Niin talvilomalla otan näitä lapsia, niin yritän näistä nyt osan sitten säästää sinne. Yritän. Säästän. 2 remixipussia. En muista yhtään paljonko maksoin. Katsotaas tää. Postcards. Creative coloring for adults. Eli siis nää on tämmösiä jättiläisiä. A5 kokoisia. Ei mitään, kyllähän näitäkin. Siis nää on ihan tähän ensimmäinen irtos. Ihan tämmönen monipuolinen. Tosta tulee pääkipeeksi tosta edellisestä. Kissoja. Mä varmaan irrotan nää kaikki. Kukkia. Näitä on siis 30 täällä kukkia. Ja tää maksoi 8 € kissoja. Niin. 30 täällä mun mielestä. Juu, 30 eri mallia. Kaikki erilaisia. Oho. Ja täällä on katkoviiva menee täällä. Täällä reunassa, eli täältä periaatteessa pystyy sillain taittamalla. Tää nyt irtos liimauksista. Haa, tää onkin ihan hauska. Näitä ajattelin postikortteina laittaa myös tulevaisuudessa. Sitten siellä oli joku tämmönen tupla double layer maple syrup. Eli toi vahterasiirappi. En oo maistanut. Nyt voin maistaa. Näitä oli 5. Jollakin rahalla. Sitten double layer white nougat, valkoinen nougat, 5 jollakin rahalla. Sitten oli 30 senttiä kappale juuliat, eli 10 €. Ei kaiken halvin, mutta tuli otettua. Eli siis tää on nyt ihan tätä, kun mä niin kun ajattelin, että mä käytän ne pisteet ja sitten mä otan jotain herkkuja. Marabu sticks. 3 pakettia. Suklaa sticksejä. Tikkuja. Tää oli 50 senttiä. Tää lakumistoffe. Tän mä otan niin kun se on nyt voisin syödä. Sitten Vadelma Muruma Case Levy Panda. En yhtään muista mikä tänkään hinta oli. Olisi tietysti puhelimessa tieto, mutta en nyt. Tää on niin älyttömän matala laatikko, että ei tästä ole hyötyä mulle. Voi kurja, kun en muistanut sitä laatikkoa nyt ostaa, että sille Ellille saisin tehtyä sen paketin. Mutta, eli siis ihan tuli nyt ostettua keksejä ja valkosuklaata. No. 22.1.23. Hetki sitten mennyt vannaksi, mutta ihan pehmeitä tuntuvat olevan vielä, niin voi olla, että noi menee varmaankin lapsille. Katsotaan. Tarkoitus olisi näistä ainakin nyt lapsille antaa. Lastenlapsille. Ronjan Hugon ja Rikun kortit meni. Jo Emman mukana ja katsotaan sitten ystävänpäiväkortteja lähempänä. En viittynyt niitä antaa vielä, mutta ne on kivoja. Mä en tiedä, tykkääkö ihmiset väritellä, mutta mä laitan näitä kyllä sitten. Täällä on joku tämmönen, missä on jotain ötököitä ja lintuja. Mä laitan näitä kyllä nyt aikuisille kuukausikortteina meneen. Kyllä tää nyt ihan se 8 €. Ei paha 30 kortista. Tämmöset.
Emma soitti aamulla. Mä laitoin Emmalle viestiä, että jos joku päivä on sellainen olo, että niin kuin viittit mut hakee kauppaan, niin ilmoittele. Ja Emma laittoi, että hän saattaa niin kuin huomenna eli tänään lauantaina liikkua. Ok. Ja sitten se mulle soittaa 10 jälkeen ja minä olen aivan koomassa ja että on niin kuin noin puolen tunnin päästä sitten täällä, jos käykö. Siis kysyy, että käykö, että onko liian nopea. Ei joo. Ja se mulle tuossa sanokin, että jos hän kysyy, että onko liian aikasi, niin silloin hän on valmis siirtämään sitä, että älä niin kuin tuolla lailla tee niin kuin tänään. No heräsinhän mä siinä nyt kuitenkin niin kuin ihan kunnolla sitten, vaikka mä ajattelin ensin, että apua, tää olo ei muutu, että mä en millään herää. Mutta heräsin. Heräsin kyllä ja pyykikin kävin laittamaan koneeseen. Siellä oli joku ton pituinen joku punaisella muovilla päällystetty rautalangan pätkä tai joku, en tiedä niin kuin mikä se oli, mutta joku semmonen oli siellä ilmeisesti niin kuin tukkimassa ja kone ei sit tyhjentänyt. Ei lähtenyt tyhjentämään eikä pessykään kunnolla. Niin nyt se toimii. Pistin pyykkiä ja nyt yhden maissa meen kattoon. Ekan koneellisen ja sitten laitan sieltä lisää ja mulla on nyt useampi koneellinen, kun mulla on sitä lakanapyykkiäkin, mutta mä pesen nyt noi vaatteet eka. Sitten kun ne on saatu kuivaksi, niin sitten mennään peseen noita pyyhkeitä ja lakanoita. Tämmöstä. Palataan, kun herkuttelen pullaa. Tulin vielä tästä teille höpöttää muutaman lauseen. Kiitos oikeasti siitä, että olette ollut huolissanne. Pari teistä on laittanut viestiä siitä, että ei, älä pidä ovea auki. Mulla on joskus unohtuu avaimet oveen. Yleensä ne on aina tuo eteisen naulassa roikkuu. Mulla on ovi lukossa aina, kun mä oon kotona. Ja jos mä vien roskia tai vaikka noi metallit, niin mulla on usein avaimet ovessa, kun mä käyn tuossa vaan lähellä. Mutta sitten kun lähden johonkin, niin ei jää avaimet oveen. Ja lupaan olla tarkempi nyt vastaisuudessa. Mä oon muutenkin tarkka, ihmisiin ei voi luottaa, ei saa luottaa liikaa. Esim. Kaupassa mulla rahapussi, niin on tarkka sen kanssa, että en jätä sitä näkyviin kärryihin ja jos jotain hyllystä otan ja tuommoista, niin pidän kyllä sillain huolen, niin lupaan vastaisuudessa, että jos mä menen vaikka viemään metalleja, niin mulla ei jää avaimet oveen. Mutta jos mä oon tuossa pihapiirissä viemässä roskia, hakemassa pyykkiä, niin silloin kyllä jätän, koska mä oon ihan siinä saman tein tulos takaisin. Mutta jos muuten menen, että esimerkiksi kun mä menen saunaan, niin ei mulla avaimet ole ovessa, niin lupaan kyllä, että tässä muutenkin nyt enemmän pidän huolta itsestäni silläkin saralla, että en niitä avaimia jätä enää sillain. Kiitos teidän huolenpidosta, te olette tosi ihania. Ja toi on hyvä, että sanotte, koska aina tommosia asioita ei tule mietittyä. Ja vaikka meidän tässä rapussa olisi ihan asiallista porukkaa ja sillä lailla niin kuin tuttuja, niin kyllähän sitä joku muu voi liikkua. Että eipä sitä parane liikaa tuudittautua siihen, että ei sitä meillä tapahdu. Mutta kiitos teille ihanat. Mä palaan vielä. En ihan heti kyllä ala pullaa syömään. Emma mulle mainitsi Peter Franzénin Oma elämänkerta -pohjainen elokuva Tummien vesien yllä, jos muistan oikein. Sanoi, että oli todella hyvä elokuva. Ja mä en ole varma, onko mä sen katsonut. Mä oon kuullut siitä, siis, että se niin kuin, se täällä kilkattaa ainakin, että kuulu on,
Niin sen ajattelin katsoa jossain vaiheessa, kun on semmoinen olo, että jaksaa niin kuin keskittyä ja katsoa. Että ainakin siitä elokuvasuositus Emmalta, että Tummien vesien yllä niin on hyvä. Hyvä leffa. Palataan. Moikka. Pidä huolta itsestäsi, ihana. Heippa hei. Heippa hei. Se on sunnuntai. Sain ajaa. Poikettiin kaupassa tuossa ystävän kanssa. Ostin extra vattuja Serbiasta. Ja mä en oo nyt varma ollenkaan, että onko maistanut noita ja todennut, että eivät ole hyviä. Mutta kotimaisia pakkasmarjan punaherukkaa pussi ja sitten kaskeinmarjan mustaherukkaa. Kotimaisia oli kaksi. Mä katsoin siellä vaan niin äkkiä, että ne kotimaiset vatut oli kalliita, mutta kyllä se nyt kannattaisi se kallis maksaa, jos meinaan marjoilla herkutella. Seuraavalla kerralla otan kotimaista vatukkiin, jos niitä vielä otan. Nyt rupean marjoja syömään, katsotaan mitä tuosta laitan. Ja pistin hyvän mielen postia. Ottakaas hetki. Hyvän mielen postia lähti Krystalille ja Reetalle. Ja Krystal, anteeksi, mä unohdin sen sukunimen kirjoittaa sinne kuoreen, kun olin jo tehnyt sen, mutta osoite on oikein. Uskoisin, että tulee perille, anteeksi. Semmoset lähti kiitokseksi, kun jaksatte seurata ja kuunnella mun höpinöitä. Nyt mä pistän jotain marjoja tosta ja palataan vielä tänään. Sunnuntai-ilta. Edennyt. Mitä se on? Jotakin 90 välillä. Rauhallinen viikonloppu ollut. On ihan vaan ollut ja kattellut ohjelmia. Ja hei, katoin sen elokuvan Hiljaisen veden, Tumman veden päällä. Ja tykkäsin. Oli niin kuin semmoinen pysäyttävä ja semmoinen kuinka surullista on, kun se alkoholi on mukana lapsiperheen elämässä. Mutta tosi hyvä elokuva, suosittelen katsoon, että oli kyllä katsomisen arvoinen. Jep, tosiaan tänään pistin postilaatikkoa, huomenna sitten tyhjentävät iltapäivällä, niin hyvän mielen postia. Ja täytyy katsoa taas sitten jossain vaiheessa, laitan jollekin muullekin, mutta nyt lähti kaksi kuorta eteenpäin. Ja ei tässä mitään kummempia. Katsotaan, mitä mulla on laitettu tänne. Ei ole mitään ihmeellistä tällä viikolla. Emman kanssa sovittiin talvilomaa jo mietittiin. Täällä meillä alkaa talviloma. Mä katson, että se alkaa sitä perjantaista 24. päivä iltapäivällä. Ja loppuu sitten sunnuntaina 5.3. Niin sanoin Emmalle, että voisin ottaa pariksi päiväksi lapsia. Ja ne oli ollut siellä sitten vaan, että vaan pari päivää oli Janna harmitellut. No mä sanoin Emmalle, että kolme päivää, koska Janna harmitteli, että vaan kaksi. Ne tulee mulle perjantaina ja lähtee maanantaina silloin kuun vaihteessa. Ja silloin maanantaina onkin sitten Jarkon 16-vuotissynttäripäivä. Jos Jarkkokin tulee, että Emma oli siitä laittanut Jarkolle tietoa, että mummulla ollaan silloin, että jos hän haluaa tulla, niin voi tulla sitten. Taikka tietää, että silloin ollaan mummulla ja Rexkin tulee mummulaan. Mä sanoinkin Emmalle, että kysyt siltä, haluuko se tulla. Mutta tosiaan me otetaan Rexkin, niin Emma saa kunnolla vapaata silloin sitten. Ja sitten Emma oli muksuille sanonut, että ei sitten niin kuin, että mummu tekee tavallisia ruokia, kun mä niin kuin sanoin, niin siellä oltiin oltu. Mutta
Kyllähän mä nyt herkkuja ostan, mutta sitten kuitenkin, kun se on pidempi pätkä, niin syödään ihan sitten normiruokia. Ja nyt täytyy sitten kysellä, että mikä heille kelpaa. Pizzaa päätin, että tehdään heti silloin perjantaina. Ja tehdään noita valmispohjia, ostetaan ja kyselin sitten mitä täytteitä. Ja ostan sitten niitä täytteitä, mitä on haluttu. Ja saavat sitten tehdä sen omanlaisen pizzan jokainen. Muutama pizza ostetaan siis sillä, että jokainen saa varmasti masunsa täyteen. Ja sitten mitä he toivoo ruuaksi. Janna oli toivonut mansikoita. Tai mä luulen, että se oli Jannan toive, mutta Saana sen laitto mansikoita. Et mä en tiedä, onko siellä toivottu sitten niin kuin tuoreita vai pakaste. Katsotaan, täytyy kysästä. Ja mannapuuroa ja lättyjä on toivottu, niitä tehdään sitten, eli lättyjä teen sen litran taikina ja se syödään jossain vaiheessa ja mannapuuroa jossain vaiheessa ja täytyy katsoa mistä he nyt sitten, että mitä siellä tulee toiveita ja ruokia, teen semmosia tosi simppeleitä mitä he haluaa. Niin nuudeli taisi olla kans listassa, että nuudeleita. Eli Lauri toivo makaronia ja jauhelihaa ilman vihanneksia. Siitä neuvotellaan sitten kovat täällä, että voiko sinne laittaa maissia ja herneitä, että katsotaan. Mutta päätin, että semmoisella aivotnarkkaan systeemillä mennään, enkä aio menettää hermojani sen takia, että miksi minun tekemä ruoka ei kelpaa, niin tehdään niitä ruokia, mitkä kelpaa kakaroille. Että ei tuu sitä semmoista, että kun ette syöneet, tein tommosen määrän, eikä että se koira söi sitten kaikki. Niin niillä ruuilla mennään. Yksi voisi tietysti olla ranskalaiset ja jotakin sitten sen kanssa. Ne tykkää noista nugeteista ja mitä ne... Joo, nugetteja ne ja nakkeja ja lihapullia, jotain. Täytyy katsoa. Semmosia. Mä oon semmonen ihminen, että mä suunnittelen kaiken ajoissa. Eli mä aloin heti suunnittelemaan. Ja mun täytyykin tänne nyt kirjoittaa noi. Pistän nyt silmälasit, kun et nää. Ranskalaiset ja nugetit ja... Katsotaan, että noita. Mut kuitenkin. Sitten mulla on tuolla jo listassa. Listassa on paljon ostettavaa. Tämmösiä. Talvilomaa vietämme sitten. Tuosta Fiksuruuan paketista mä otin ne Remixin karkkipussit. Ja sitten kun niitä suklaasormia oli 3 pakettia marabuun niitä, niin mä pistän yhden karkkipussin ja yhden keksipaketin niin kuin per kvartetti tai kvintetti ja kvartetti, kuinka siellä sitten on. Onko Jarkko silloin puolen kuumaissa, niin tuonne kuitenkin lastenlapsille, että saavat per perhe sitten ison karkkipussin ja suklaakeksejä. Semmoiset. Mulla on mä kattelin niitä pandan, ne on varmaan valkosuklaalevyjä, mutta kun siellä lukee makeislevy. Vaaleanpunaiseksi värjätty makeislevy, joku tämmönen. Että onko se sitten joku EU-juttu, ettei voi sanoa valkosuklaaksi, kun ei suklaata. En minä tiedä, tai sitten heidän. Ehkä se on valkosuklaata, niin ei, en ole niitä kyllä avannut, niitä 2. Saatan ne pistää kyllä sitten per perhe kanssa. Katsotaan, että niille lapsosille. Semmosia täällä pohtinut. Eli 3 päivän ruokia miettinyt ja ilta- ja aamupaloja, että sillain suht halvalla. No, joku makaroni jauhelihamössä, se on aika halpa. Mutta katsotaan, tämmöisillä mennään.
Mutta en tosiaan rupea, viimeksi oli tosiaan silloin joku kerta oli se mun jauhelihakastike ei ollut hyvää. Ja että en mä ala tätä niiden kanssa sitten taisteleen ollenkaan siitä, että maistuuko mummun ruoka. Sitten tehdään vaan tuollaisia simppeleitä juttuja, jossa... Mutta ovat ronkelimpia kuin minä. Mä oon ajatellut, että mä oon ronkeli ja välillä niin kuin nolottaakin, kun aikuinen on tämmönen. Mutta tota, mä en ole vaan kalaan koskaan oppinut. En tykkää kalanmausta. Olen kyllä sitä maistanut ja näin, mutta se ei ole mun juttu. Sama kana. Ei ole mun juttu eikä nää mikään. Et melkein toi nauta menee ja possu menee kyllä joku tota grillissä tehty possu. Kylis tai joku, niin aiet on hyvää. Että on mä semmoista pystyn syömään, mutta en tee esimerkiksi mitään possun suikale kastikkeita tai mitään. Et jos mä tekisin, niin se olisi naudan suikale. Että tota, nauta enemmän. Mutta mitä semmoisia miettii? Se on tota, eikä se mua haittaa. Mä oon ronkeli ja se on vaan välillä tulee niinku semmonen... Että olisi hyvä syödä kaikenlaista, mutta jos ei ne maistu, niin ei ne maistu ja sille ei voi mitään. Eikä mä nyt tässä iässä rupea itteeni niin kuin opettaan väkisi. Et nykyään kyllä saatan maistaa. Tuossa joskus muutama vuosi sitten olin yksin risteilyllä ja tota, menin silloin sitten brunssille ravintolaan. Ja siellä oli just jotain mätiä ja tämmöisiä, niin maistelin sitten siinä, että no maistuisiko, mutta... Se oli sitä kalanmakusta, ei se, ei pistänyt yököttää, mutta ei tehnyt mieli syödä sen enempää, että tämmönen on. Mutta, haukututtaa. Mutta, mitäs siinä? Ja mun lapset ei koskaan sit oppinut, niin kuin mä en ole hirveästi. Mä en tiedä, teinkö mä niille kauheasti kanaa edes. Noiden viisikon isä kyllä, kun meillä on ollut aikanaan tota, kun on asuttu parissakin semmoisessa paikassa, missä meillä oli kalkkunoita, fasaaneja, ankkoja, hanhia, kanoja, niin tota, lapset on kyllä oppineet syömään niin kuin semmoista linnunlihaa ja noin, mutta tota, kalaan en ole niitä ikinä sillain opettanut. Kun ei se itselle maistunut, niin mitäpä sitä sitten tekemään. Mutta tota, tämmöistä. Mulla on muuten, nyt kun tässä vaan siis tuli nyt mieleen, mulla on lapsena, olinko mä 13. Olisinko mä ollut 13, kun mä sain ostaa omalla rahalla koiran, vanha englannin lammaskoira. Ja hänen nimensä oli Yrmy, hän oli uros. Ja siinä iässä oma niin kuin semmoinen varmuus koiran kouluttamisesta oli erittäin niin kuin täällä, että ei ollut sitä semmoista epävarmuutta, että totteleeks toi mua. Me kuljettiin Yrmyn kanssa. Yrmy kulki vapaana, osas kulkea sivulla. Ja kun tuli joku toinen koira vastaan tai joku, niin mä saatoin kieputtaa sormen ympärille sen pitkää karvaa siitä niskasta. Ja sillä lailla niin kuin pidin otteessa. Eli niin kuin semmoinen. Ja siis se oli just se, että ei ollut sitä semmoista epäilystä. Se meni suoraan minusta koiraan se, että tota, joo, tää on näin. Ei sen koiran tarvinnut epäillä. Ja tota, se oli kyllä tota, melkoista. Ja tota, kun oli remmi kädessä, niin Yrmy tiesi, että silloin voidaan ottaa ja niin kuin vaikka vähän leikkiä sillä remmillä. Että se voi niinku vetää sitä mun kanssa ja leikkiä. Mutta kun Yrmy oli remmissä, niin silloin ei remmillä leikitty. Ei se edes yrittänyt. Ja tota, se oli kyllä niinku just, mitä on aikuisena miettinyt. Mä silloin sitä ihmettelin, mutta aikuisena miettinyt, että se oli sitä, että kun se oli vaan niinku niin varma siitä, että näin tehdään ja noin tehdään. Ja mä opettelin
harjaan yrmyn silloin, kun näyttelyihin harjataan. Kun yrmyllä oli sitten mä en muista sitten loppuun, että mutta siis sillä ei, oliko yksi tai kummatkaan kivekset, ei laskeutunut, ne oli semmoiset hissikivekset, että välillä oli ja välillä ei. Että oli niiden kanssa ongelmaa, niin mä sain siitä sitten puolet hinnasta takaisin. Ja mutta muuten oli hyvä koira, että näyttelyssä ei käyty, mutta opettelin harjaa nyrmyin ja oli tosiaan niin kuin semmoinen mun oma koira. Se kun osaisi niin kuin edelleenkin niin kuin löytyisi se semmoinen, että luottaa siihen koiraan ja se yhteys on semmoinen. Mulla onhan noi ihania noi, mitä mulla on tossa ollut, että kyllä ne hyvin on totelleet ja uskoneet ja ei sillain, mutta vielä muistelee sitä, että oli se, kun ei ollut minkäänlaista epäilystä, etteikö tää homma menisi näin, kuin mä sanon. Mutta hei, hyvät yöt, sunnuntai-illan höpinät, mä pistän tän eetteriin huomenna maanantaina 12. Hei, taas alkaa uusi viikko. Ihan oikeesti, monesko päivä nyt sitten? Hei, se on niinku tammikuu taputeltu tiistaina, keskiviikkona alkaa helmikuu, ja mitä? Helmikuu on 4 viikkoa. 28 päivää. Se kun jaksetaan lusia, niin sitten ollaan jo kevätkuukaudessa. Sit on niinku jes. Eiköhän se tästä elämä ala hymyileen. Mut hei, ihanaa viikkoa sulle. Yritä olla reipas, jos et jaksa, niin tee edes vähän jotakin pientä, että pysyt niinku arjen rytmissä ja semmosessa ja saat itsellesi hyvän mielen, että oot jotain tehnyt. Tee vaikka niitä listoja ja sieltä rastikat jonkun tiskaa, hae posti, vie roskat. Pistä pyykit pyöriin, jos sulla on itsellä kone. Just joku tämmönen. Pyykit kuivuun. Joku pieni juttu. Ja jos on hei hyvää ilmaa, niin tuuleta. Saat raitista ilmaa asuntoon. Täällä on satanut pikkusen lunta viikonlopun aikana. Ja edelleen siis talvista. Ja se täytyy nyt muistaa, että talveahan tää nyt on. Mutta niin. Ja muista, että sä oot ihana, ainutlaatuinen ja arvokas. Me kaikki ollaan. Ja kato peiliin, sä oot nätti. Moikka!